Euroopa Estonia. Chile, Euroopa Estonia. Euroopa Estonia. Chile, Euroopa Estonia. Estonia, this is Ilya, Europe, replying on tune 60. Chile, Europe. Estonia, this is Ilya, Europe, on tune 16. Chile, Europa, Viking, Estonia. Estonia, Estonia. Mayday, mayday. Silja Europa, Estonia. Estonia, Silja Europa. Are you calling Mayday? Estonia, what's going on? Can you reply? This is Estonia. Kuka se on siellä? Silja Europa, Estonia. Yes, Estonia, this is Silja Europa. Hyvää huomenta, puhutko sä suomea? Joo, puhun suomea. Joo, meillä on nyt tässä ongelma, on paha kallistuma oikealle puolelle. Uskon, että oli pari 30 astetta. Voisitko sä tulla apuun ja pyytää myös Vikinglainin apun? Joo, Vikinglain on tässä perässä ja meni varmaan tietoon. Me voitko antaa komposition? Siis meillä pätkit on, meillä on blackout ja emme saa nyt
Mä en osaa sanoa sitä. Okei, selvä. Ryhdytään toimimaan.